Anette Mellin keittiömestari, tervetuloa. Kiitos. Oli tosi kiva saada sinut tähän haastatteluun. Mukava tulla. Mitä sulle kuuluu? Oikein hyvää kuuluu. Kesä lähtee liikkeelle. Se on tässä syklisessä ravintolaelämässäni aina yksi niistä vuoden kohokohdista. Kesäsesonkin alkaa. Olisi tosi kiva kuulla sun urapolusta. Eli kerropa, mistä sä oot saanut inspiraation alalle? No mä aina sanon, että jos mä kirjoittaisin keittokirjan, niin mä aloittaisin se samalla kuin Anthony Bourdain, joka kertoo siinä purjoperunasosekeitosta, että se oli se keitto. Niin mä kirjoittaisin kirjan, niin mä aloittaisin sen myöskin, että se oli se keitto, mutta se oli porssikeitto. Kotitaloustunnilla 7. luokalla keitettiin porssikeittoa ja mä muistan aina, kun muut mun luokkakaverit irvisteli sille punaiselle sopalle ja mä ajattelin, että mä en ole koskaan syönyt mitään näin hyvää. Ja mulla oli kauhean kannustava ja mukava köksänopettaja ja se oli mun paras numerokin, köksä oli 10. Niin kyllä se aika varhain, sanotaan, en mä varmaan ollut vanhempi kuin 14-15, kun mä tiesin, että musta tulee isona kokki. Siinä se. Miten se siitä lähti etenee sun ura sitten, kun sä huomasit, että tämä on sun juttu? No sittenhän mä hain ammattikouluun. Mä olin Pirkanmaan ammattioppilaitos sitten muutaman ensimmäisen vuoden ja parhaiten ravintolakokkien tapaan mä olin aika villi ja vilkas. Opetus oli suurtalouspainotteista, viihdyin kyllä sielläkin, ei siinä, mutta sitten tuli mahdollisuus viimeiseksi vuodeksi silloin hakea Pirkanmaan hotelli- ja ravintolaoppilaitokseen, hain sinne. Sekin oli hyvin käänteentekevää, koska se viimeistään oikeastaan ratkaisi sen, että tämä on mun juttu ja tämä on mun paikka. Meillä oli kauhean mukavat ja kannustavat opettajat. Me saatiin hirveän hyvää opetusta, meillä oli tosi kädentaitoisia opettajia silloin ja hirveästi vahvistui se, että tämä on mun juttu. Saatiin Edwardissa vielä harjoitella silloin opetusravintolassa turvallisissa olosuhteissa ja sinäkin olit siellä opettajana silloin. Muistan vielä, joo. Eli mä oon nyt 30 vuotta ollut alalla ja niin mekin ollaan tässä törmätty vaikka kuinka moneen kertaan matkan varrella ja olet kyllä arvostettu ja kunnioitettu kollega. No niin, kiitos. Niitä esikuvia sieltä ropistolakoulusta. Mutta silloin mä valmistuin kokiksi ja sitten mä opiskelin myöhemmin hotelli- ja ravintolaesimieheksi ja restonomin opintoja siellä myöskin ja sit mä oon valmistunut opettajaksi ja merkittävin ensimmäinen työpaikka oli varmastikin mun ensimmäinen virallinen työpaikka, eli mähän menin Viikinsaareen keittiöapulaiseksi, kun mä valmistuin kokiksi. Ja sanoisin, että siihen maailman aikaan vielä 90-luvun puolessa välissä oli keittiöapulaisen paikkoja, joka oli hieno juttu siksi, että ne oli kauhean turvallisia. Sai sivusta seurata, mitä vanhemmat ja kokeneemmat kollegat tekee. Sain aloittaa patatiskistä ja sain aloittaa kuorimalla perunaa ja sain aloittaa viipaloimalla perunaa ja sain aloittaa nuijimalla possunleikkeitä. Ja siitä ura urkeni sitten niin, että Viikinsaaressahan mulla vierähti sitten useampi vuosi. Välillä olin pois sieltä ja keittiöapulaisesta kokiksi ja kokista keittiömestariksi sitten aika nopeasti sinne. Tosi kiva kuulla, että sain kuoria perunoita ja sain tehdä sitä tätä, kun monet puhuu vaan, että vaan tehdä jotakin. Musta se on tosi tärkeää, että siellä on se semmoinen kunnioitus sitä, että tehdään sieltä, voisi sanoa, että sieltä tyvestä latvaan päin, että kaikki tehtävät on yhtä tärkeitä. Joo, ja sitten siinä kertyy käden taidot kauhean hyvin, että kuitenkin 30 vuodessa on tapahtunut sitä muutosta, että kaikki tulee valmiina ravintoloihin. Hirveän moneen ravintolaan tulee asiat valmiina. Että mä oon ollut siitä onnekas, että mä oon saanut tehdä vielä sitä kädentaitoa. Kuten todettua, niin opettajat, jotka opetti meitä aikanaan, oli tosi kädentaitoisia. Ja sitten vielä niin kun siinä aloituksessa, kun on saanut tehdä niitä keittiöapulaisen töitä, niin on saanut vielä käsitellä erilaisia kokonaisia raaka-aineita. Ja niin kuin mä sanoin, että se on turvallista, kun ei tarvitse vielä osata kaikkea. Mitäs sitten sun ura siitä eteni, että sä olit Viikinsaaressa, olit useampaan otteeseen, mutta... No se Viikinsaaren ohellahan mä olin tosiaan ensin siellä keittiöapulainen, sitten kokki, aika nopeasti keittiömestari. Ja siinä samalla, kun mä opiskelin, niin opintojen kautta, harjoittelupaikan kautta, niin päädyin sellaiseen ravintolaan töihin kuin Natalie. Venäläinen ravintola Tampereella, mitä ei enää ole olemassakaan, ja sinne keittiömestariksi. Ja siinä samalla mä tein kesäisin niitä Viikinsaaren töitä.
Sitten me avattiin Tampereen ja Suomen ensimmäinen Gastropub Tuulensuu, joka on myöskin hirveän merkittävä ravintola mun uralla. Se oli uutta ja erikoista ja ihmeellistä silloin pubi, josta saa hyvää ruokaa. Ja siellä tuli tutuksi myös aika mittava valikoima erilaisia juomia, joihin pääsi tutustumaan. Sitten mä rupesin siinä kohtaa myöskin haaveilemaan jo aika varhaisessa vaiheessa opettajan ammatista, koska se on yksi niistä ammateista, joita mä oon ihan pienestä pitäen myöskin halunnut tehdä. Opiskelinkin sitten opettajaksi siinä sivussa ja päädyin Almanille tekemään ensisijaisuuksia ja sitten opettajaksi valmistuttuani niin olin siellä myöskin sitten opettajana. Oikeastaan mulle tuli sellainen kohta, kun mä olin siellä Almanilla opettajana, että en ole nähnyt vielä kaikkea ja vielä pitää paljon oppia, koska en ollut kauhean vanha, olin noin 30. Siinä kohtaa niin pitää jotain vielä osata itsekin enemmän, että voi uskottavasti opettaa ja antaa kaikkeensa, siinä kohtaa sitten lappalaisen pariskunta kysyi, että lähdetkö perustamaan italialaista ravintolaa. Ja niin lähdin keittiömestariksi Piemonteen. Siellä vierähti sitten hetken aikaa Piemontessa ja siitä mä itse asiassa palasin sitten Almannille, koska seuraavat haasteet taas kutsui silloinen rehtori kysyä, että lähdenkö vetämään tämmöistä Parasta pöytään Pirkanmaalta -hanketta, joka oli kyllä kans tosi merkittävä käänne mun uralla. Eli silloin ruvettiin tekemään sitten lähiruokajuttuja ja kehittämään Almannia. Meillä oli meijeriä ja meillä oli tilapuotia ja silloin tuli Pirkanmaa tutuksia, tuottajat tutuksia, ravintoloitsijat tutuksia ja se oli kyllä iso ja hieno juttu ja on kyllä ollut yksi semmoinen iso osa mun uraa, lähiruoka. Erityisen hienoa siinä oli tietysti se, että sai opiskelijoille siellä opetussuunnitelmiin kiinteästi kuului se lähiruoka tietenkin, kun oppimisympäristöihin liittyi. Pihassa oli lehmiä, me kerättiin villiyrttejä, se tuli silloin, se oli ihanaa aikaa. Me vedettiin ulkopuolisille villiyrttikursseja ja juustokursseja ja tietysti siellä sitten kollegoita, Hopelo Heikki, joka herra lähiruoka oli siinä silloin mukana, hän oli mun kanssa opettamassa, että se oli kyllä tosi hienoa ja merkityksellistä aikaa silloin se. No mitäs sieltä Almanilta sun tie vei taas vähän niin kuin Viikisaareen päin? No joo, sitten mentiin takaisin. Joo. Eli mä olin sitten, ensimmäisen rupeaman olin siellä Viikinsaaressa, olinko 10 vuotta, 12 vuotta ja lapsetkin tuli jo välissä. Silloinen toimitusjohtaja soitti silloin Hopealinjalta, Viikinsaaren ravintolatoiminta siirtyi Hopealinjalle, että tuutko katsoa vähän lukuja ja ennen kuin mä huomasinkaan, niin olinkin aika sisällä niissä. Ja siirryin 2017 alkuvuodesta niin ravintolatoimenjohtajaksi Hopealinjalle ja mun vastuualueella oli tietysti Viikinsaaren ravintolatoiminta, sitten lempiravintolani Tarjannelaivan ravintolatoiminta ja sitten tietysti nuo risteilylaivat, joita on muistaakseni 3. Ja vähän myöhemmin siihen tuli sitten mukaan kattila, kun Hopealinja osti Bistrokattilan ja vielä Mustanvuoren ravintolatoimintaakin otettiin silloin pahimpaan korona-aikaan mukaan siihen, mutta mun intressit sopi silloin tosi hyvin yhteen Hopealinja voimakkaan kehittämisen kanssa, ravintolatoiminnan kehittämisen kanssa siihen aikaan, eli siellä oli strategiassa, että lähiruokaa ja paikallisia tuotteita ja tämmöisiä järvimaisemiin sopivia tuotteita ja niin me sitä sitten kehitettiin, että parhaimmillaan vesitaso laski Tarjannelaivan viereen tuomaan Näsijärven muikkuja, että se oli kyllä hienoa aikaa ja mulla oli Viikinsaaressa omat kasvimaat ja perunaa ja kokkitakissa kerättiin villiyrttejä, se oli asiakkaiden mielestä hirveän hienoa ja tietysti myöskin käytettiin niitä, että sinne tosiaan menin sitten takaisin. Et mun ura on ollut tämmöinen, mulla ei ole kauhean montaa työnantajaa, mutta mä oon aina jotenkin palannut, mua on aina pyydetty, kun mä oon käynyt jossain, että tuu takaisin. Kunnes sitten tapahtui jotain ihan muuta 4 vuotta sitten. No mitäs silloin tapahtui? No sittenhän niin puhelin soi ja kysyttiin, että olenko kiinnostunut puistoravintolan ravintolanjohtajan paikasta. Kuten Almanilta lähtiessä, niin Hopealinjalta lähtiessäkin piti kyllä yön yli ja 2 yön yli nukkua, koska työpaikat on ollut aina ihania ja tosi mielenkiintoisia. Ja mulla on ollut hienoja tiimejä. Mä oon aina sanonut, että mä oon hirveän onnekas siitä, että mulla on ihan huippuhyviä tiimejä ollut ympärilläni. Otin tarjouksen vastaan osallistua prosessiin ja niin minusta sitten tuli 2021 toukokuussa puistoravintolan ravintolanjohtaja ja sitä vedin siinä reilun vuoden. Kehitettiin Pirkanmaan osuuskaupan puistoa ja
kunnes sitten taas tarjoutui jotain uutta ja silloinen esihenkilö niin kysyi, että otatko vähän enemmän vastuuta. Ja nyt olen siinä pisteessä, missä olen tällä hetkellä uraan, eli Pirkanmaan osuuskaupalla ryhmäpäällikkö ja vastaan meidän ruokaravintoloista ja kahviloista Hämeenkadulla. Tietysti numeroita pyöritellään tosi paljon, mutta myöskin mun aika kuluu tosi paljon ihmisten johtamisen kanssa. Mulla on 10-henkinen tiimi, ravintolapäälliköitä ja keittiöpäälliköitä. Ja kyllä paljon aikaa menee siihen, että sparraa ja neuvottelee ja keskustelee ja johtaa niitä ihmisiä. Sanoisin, että ehkä suurin osa ajasta menee siihen. Toki mä teen edelleen myös suorittavaa työtä. Mulla on sellainen ajatus, että mä en koskaan halua siitä päästääkään irti. Mä aina ajattelen, että ei ole sellaista työtä tai asiaa mun vastuualueella, mitä mä en osaisi tehdä. Että jos tarvitaan apua, niin kyllä mä edelleen pystyn meneen auttaan kyllä keittiö, mutta myöskin sali. Tuossa olisikin mielenkiintoista kuulla sun mielipiteesi siitä, että miten ala on muuttunut tänä aikana, kun sä oot ollut sen 30 vuotta alalla itse. Tekeminenhän on muuttunut tosi paljon. Niin kuin tuossa aluksi mainitsin, niin käsityön määrä on vähentynyt. En sano, että tekemistä olisi vähemmän, mutta käsityön määrä on vähentynyt. Toki kehitys kehittyy ja se on ihan hyvä asia, en sitä tarkoita. Mutta enemmän tulee tietysti valmisteita ja puolivalmisteita ja käytetään valmiita juttuja. Käden taidot ehkä on sellainen asia, mitä toivoisi, että vielä opetettaisiin, että opettamisellekin oletettavasti jää vähän vähemmän aikaa, eikä enää ajatella, kun silloin kun mä oon ollut vielä koulussa, niin sinä oot näyttänyt, että näin tätä veistä käytetään ja näin tämä sipuli kuoritaan klassista esimerkkiä käyttääkseni, että nyt opettamisen tapa ja tyyli on muuttunut tosi paljon siinä samalla kuin ravintolatkin. Enää ei hakeuduta alalle. Musta tuntuu, että me oltiin kauhean kunnianhimoisia vielä silloin. Mun urani meni vähän eri lailla, kun mä olin ajatellut, että mulle on koko ajan tullut lisää haasteita ja esihenkilöpaikkoja, ja se on hieno juttu, mutta kyllähän mäkin Michelin-kokiksi halusin siis alun perin. Että nyt ehkä kun ei kouluihinkaan enää hakeuduta, ja tietysti korona teki siihen oman asiansa, mutta se mikä mua huolestuttaa hiukan on ammattiylpeys. Me puhutaan ehkä meidän alasta vähän jotenkin, tai en tiedä sillä tavalla väheksyvästi, että se on raskasta ja on pitkiä päiviä. Kaikki se on ihan totta, mutta sitten myöskin niin onhan tämä ihan hirveän antoisaa työtä kaikesta huolimatta. Ja tietysti sitten koko ajan tulee tekniikkaa lisää. Itsepalvelukassoja ja tekoäly tekee varmaan kohta osan tai varmaan kaiken meidän suunnittelutyöstä, joka tietysti helpottaa tekemistä tosi paljon. Mainitsit tuossa tuon sanan ammattiylpeys. Miten sitä voisi sitä arvostusta ja semmoista niin kuin nostaa? Mitkä olisi niin konkreettisia tekijöitä siihen, koska se on totta, että alaa vähän tissataan alan sisältäkin valitettavasti. Kyllä, kaikkein kurinta on kuin alan sisältä. No ensinnäkin omille lapsille, niin mulla on 22-vuotias poika, joka tekee ravintolatöitä ja 15-vuotias tytär, niin mä pyrin olemaan koskaan puhumatta niin, että älkää vaan tehkö sitä työtä, mitä äiti on tehnyt, koska miksi niin, koska mä oon hirveän ylpeä siitä, mitä mä teen, enkä mä halua tehdä mitään muuta. Ja tää on antanut mulle tosi paljon. Mutta mun mielestä pitäisi nostaa alan arvostusta puhumalla siitä siis paremmin, kertomalla niistä hyvistä puolista. Toki onhan nyt johdettu paljon viime aikoina psykologista turvallisuutta. Huolehditaan siitä, että ihmiset voi paljon paremmin työpaikoilla. Ei ole lupa sanoa mitä tahansa. Ehkä joskus on ollut sellainen kulttuuri, mullekin on nuorena tyttönä sanottu kaiken näköisiä juttuja. Sitä ei tarvitse enää kestää, mikä on tosi hyvä asia. Mutta se narratiivi siitä, että miten me puhutaan omasta työstämme ja tästä alasta ja miten me nostetaan sitä, niin se on musta kauhean tärkeää puhetta. Mitä se ammattiylpeys sulle merkitsee? Se merkitsee tyytyväisiä asiakkaita, semmoista iloa ja kunnioitusta ja identiteettiä, että on mukava lähteä joka ikinen päivä vielä töihin tai joka ikinen päivä töihin, on kiva johtaa ihmisiä. Se merkitsee sitä, että vaikka nyt tässä univormussa, missä mä lähden, niin musta on aina kiva ja mukava esiintyä, kertoa siitä, mitä me tehdään työksemme, yllättää asiakkaat joka ikinen päivä. Ja taas toisaalta, kun se toinen ammatti on se opettaja, niin jakaa sitä omaa osaamista eteenpäin. Koska mulla on ollut vielä kauhean hyvät opettajat ja mentorit, niin toivon, että omalta osaltani
sitä karttunutta kädentaitoa voi viedä vielä eteenpäin. Jos ajattelee keittiömestarin ammattia, niin minkälaisia ominaisuuksia keittiömestarilla pitää olla tänä päivänä, että pärjää tuolla työelämässä? Mun yksi kollega sanoi aina, että ei riitä, että on diplomikeittäjä, se ei vielä tarkoita sitä, että osaa johtaa. Eli kyllä nykypäivänä korostuu tosi paljon sen lisäksi, että sä olet hyvä ruoanlaittaja ja sä pärjäät siinä serviisissä hyvin ja vaihtelevissa tilanteissa, niin pitää olla kykyä johtaa ihmisiä. Mitä työntekijöiltä niin kun edellytetään tänä päivänä? Millaista osaamista? No varmaan kaikkein kliseisin vastaus tähän on stressinsietokykyä, mutta sitä varmaan tarvitaan kaikkialla, koska päivät on vaihtelevia, tilanteet on vaihtelevia. Musta tuntuu, että mikään ei oikeastaan ole niin pysyvää kuin jatkuva muutos. Pelkästään niin kuin ympäristön muuttuvat haasteet, niin kuin todettiin, tekoälyä ja kaikkea muuta, niin tuo koko ajan jotain lisää mausteita siihen. Eli kyllä se työntekijöille ihan sama juttu on itsensä kehittäminen sen lisäksi, että ne kädentaidot on kunnossa, niin kykyä muuttua tai olla mukana vaihtelevissa tilanteissa. Miten sä kannustaisit sellaista uraansa aloittelevaa työntekijää tai olko sitten kokki tai tarjoilija yhtä lailla, niin miten sä kannustaisit häntä alalle tai siten, että saisi sitoutumaan hänet siihen? Ravintola-alallahan keittiössä voi tehdä tosi hienoja uria. Tosi hienoja uria ja niin kyllähän täällä on kaikki mahdollisuudet avoinna kehittyä siinä ammatissa ja siinä johtamisessa ja mikähän ei estä sitten koko ajan opiskella vielä eteenpäin, että mun ensimmäinen ammatti on kokki ja nyt johdan kuitenkin useampaa ravintolaa, että hienoja urapolkujakin on tarjolla, jos niin vaan haluaa. Tuossa sivuttiinkin vähän ravintola-alan työhyvinvointia, niin miten sä näet sen tilanteen, mitä se on ollut joskus aikaisemmin sun kokemuksella ja mitä se on niin kuin tänä päivänä? Tässäkin ehkä semmoinen aika on ohi, missä odotetaan, että ihmiset venyy ja paukkuu ihan loputtomasti, että kyllä joskus on niitä tilanteita, kun pitää jäädä vaan kaveria auttaa ja kyllähän keittiöväellä pääsääntöisesti sellainen mentaliteetti onkin, että kaveria ei koskaan jätetä. Että tiimissä ollaan, mutta semmoinen niin kuin loputtomien pitkien päivien ja raatamisen kulttuuri ehkä on vähän vanhanaikaista, että kyllä meidän pitää pystyä tekemään semmoinen turvallinen työympäristö, jossa voi tehdä parhaansa normaalin työpäivän aikana ja tehdä sen työnsä sillä tavalla hyvin. Ja että jää aikaa sille vapaa-ajallekin, mikä ei aina ole ollut mullakaan eikä vieläkään itsestäänselvyys, koska hyvinvoivat ihmiset jaksaa tehdä hyvää työtä ja se näkyy ihan suoraan asiakkaalle. Mitäs jos puhutaan gastronomiasta, niin mitä se sulle merkitsee? Mä ajattelen historiaa ja perinteitä. Jostakinhan kaikki lähtee liikkeelle. Se on ikiaikaista kädentaitoa, osaamista, nautintoja, kehitystä, menetelmiä, asiakkaan yllättämistä. Ja jos ajattelet, mikä on mulle läheisin keittiö, kun gastronomiasta kysyt, niin kyllä se sitten kuitenkin kääntyy tuohon italialaiseen keittiöön. Tästä yhden kollegani kanssa käyn jatkuvia väittelyitä. Kumpi tuli ensin, Ranska vai Italia? Niin, siinähän on ollut Katarina di Medici, joka on ehkä tuonut Italiasta jotakin. Minä muistan tämän. Olen ollut Arjan gastronomian historiakurssilla. No niin, hyvä, että on jäänyt jotain mieleen. Joo. Mutta sä korostit kädentaitoja, että niitä pitäisi olla. Niin, onko jotakin sellaista muuta, mitä sä haluaisit, että niin kuin säilyy? Että mitä niin kuin tavallaan sitten tulevaisuudessakin, mitä sieltä klassisesta gastronomiasta niin kuin pitäisi säilyttää? Kyllähän niin kuin gastronomiahan muuttuu. Tietenkin jos ajattelee sitä, että mitä mulle on vaikka opetettu joskus. Mehän koulussa tehtiin hyvin klassisia asioita. Me opeteltiin tietyt kastikkeet ja tietyt keitot ja tietyt pohjat ja tietyt tavat käsitellä vaikka vihanneksia. Ja kyllähän se muuttuu. Ne on aina siellä pohjalla ja se on osa sitä historiaa, mutta kyllähän ne muuttuu. Et sitten kun mäkin opetin joskus 2008-2009 ensimmäisiä kertoja Almannilla, niin jo siinä kohtaan asiat alkoi muuttua, koska eihän ravintolassa kukaan keitä enää velutekastiketta. Tai voi joku keittää vielä, mutta taitaa aika harvassa olla, että velute tai velutepohjia enää ravintolassa tehdään. Niin
Kyllähän se niin kuin väistämätöntä, että se muuttuu, mutta mä ajattelen sillä, että sen identiteetin kannalta, ketä me ollaan ja mistä me tullaan, niin tiettyjä asioita pitää kyllä välittää aina eteenpäin, vaikkei niistä käytäisi muuta kuin keskustelu siellä tunneilla, että näinkin on. Mutta kun se ammatti-identiteetti ja jotenkin kaikki se osaaminen kuitenkin tulee syvältä sieltä historiasta, niin mä ajattelen, että kyllä sieltä pitää ne tietyt asiat kuitenkin tuoda tullessaansa. Ja jatkaa tulevillekin kokkisukupolville. Onko sinulla jotain selkeää suosikkireseptiä tai jotakin sellaista, mikä olisi seurannut sinua uran aikana tai jotenkin olet aina palannut siihen, että haluat tehdä jotakin tämmöistä? No mä oon aika klasari. Mähän tykkään kauheasti ihan klassisesta keittiöstä. Ja se Italia on se, mikä silloin vei mennessään, kun avattiin Piemonte. Mulla oli silloin itse asiassa keittiömestari mentorina Gianluca, joka on Italiasta muuttanut Torinosta Suomeen. Helsingistä myi meille raaka-aineita, myi meille riisiä ja kaikkia oliiviöljyä ja pastat ja muut. Ja Gianlucan kanssa tryffeli on itse asiassa mun yksi ihan lempiraaka-aineista. Silloin hierottiin oikeaoppista risottoa ja oikeaoppista pastaa, että ehkä ne on sellaisia varsinkin risotto on mun lempiruokia ja tryffeli lempiraaka-aineita ja usein mua pyydetään tekemään risottoa. Niin helppo ja niin vaikea ruokalaji. Täytyy lähettää terveiset Kaijalle ja Karolle, jotka pitivät herkkukauppaa silloin tuossa Aleksanterin kadulla. Ja kun me avattiin Piemontea, mä muistan kun mä menin sinne herkkukauppaan, mä olin 30 keittiömestari, avattiin pohjois-italialaista ravintolaa ja Kaijan kanssa juteltiin ja muistan kun hänen sisilialainen miehensä, keittiömestari Carlo, katsoi mua sen näköisenä, että minkäs tytön ne on tänne tuonut ja paineli takahuoneeseen. Heillä oli upea herkkutiski siellä ja taitava sisilialainen keittiömestari. Mutta me ystävystyimme ja sitten siitä seurasi sellainen, että mulla oli tapana käydä, kun mä menin hakemaan sieltä leikkeleitä ja muita juustoja siihen meidän ravintolaan Piemonteen, niin mä jäin aina sitten oppiin sinne takahuoneeseen. Noniin. Keitettiin mokkaa ja opeteltiin italialaiset keittiöt. No, mikä sun näkemys on alan tulevaisuudesta? Edelleen kansainvälistytään kovasti, niin keittiöissä, kansainvälisiä keittiöitä, ravintoloita, nytkin on jo kovasti suosittuja erilaiset kansainväliset keittiöt, niin mä uskon, että se siitä ainakaan laantuu. Ja on paljon etnisiä paikkoja. Nyt tietysti tällä hetkellä, kun tilanne on se, kun se on, että ihmisten ostovoimakin on tai halu vähän vähissä, niin hyvä, mutta tuommoinen edullinen ruoka ja sen tyyppiset ravintolat, bistrot varmasti jatkaa hetken aikaa tässä vielä voittokulkuansa. Tokikaan se ei tarkoita sitä, että se ruoka saisi olla jotenkin, tai meidän tekeminen saisi olla jotenkin vähäisempää tai yksinkertaisempaa, koska asiakkaat on aika valveutuneita ja osaa valmistaa ruokaa myöskin itse. Niin kyllä joka päivä täytyy ravintolassa ylittää se, mitä kotona osataan tehdä. Miten sä näet tämmöiset yksilölliset ruokavaliot, koska nehän on lisääntynyt tosi paljon, niin mikä niiden tulevaisuus on ja miten se vaikuttaa alaan? Kyllä mä uskon myöskin siihen, että meidän täytyy palvella yhä enemmän ja enemmän niitä yksilöllisiä ruokavalioita ja asiakkaita, jotka niitä noudattaa. Se on hyvä asiakaspalvelua, eikä se ota meiltä mitään siitä ruoanvalmistuksesta oikeastaan mun mielestä pois. Kyllä nyt pihvin paistaa melkein kuka vaan, mutta sitten kun tehdään hyvää ravintolatasosta kasvisruokaa, niin siinä on kyllä jo omaa haastettansa ja vaaditaan osaamistakin. Puhutaanpa vähän tuosta Pirkanmaan keittiömestarit ry:stä. Eli sä oot jäsen ollut useita vuosia tai 2011 ehkä. Joo, eli toistakymmentä vuotta. Joo. Minkälaisia tapahtumia ja tilaisuuksia on järjestetty tänä aikana tai missä sä oot ollut mukana? No, mä oon ollut mukana aika monilla kalamarkkinoilla. Sitten mä oon ollut mukana sadonkorjuillallisilla. Sitten liittopäivät tietysti muutama vuosi sitten oli sellainen iso ponnistus, missä mä olin mukana keittiössä. Sitten mä oon ollut hallituksessa. Jonkun vuoden olin, en muista minkä pätkän, olin vuoden pois ja nyt sitten taas takaisin. Et tietysti hallitustyöskentelykin siinä. Mutta joo, mä oon itse asiassa ollut aika paljon, tosi monipuolisesti mukana ja mä tykkään kyllä kovasti. Minkälaisia juttuja yhdistyksen niin pitäisi tehdä, jos ajattelee tätä alan arvostuksen nostamista ja muuta, niin mitä siinä olisi tehtävissä yhdistyksenä? No siis suuntahan on kauhean hyvä. Meillä tässäkin ympäri mennään yhteen tullaan, kun siellä
on opiskelijoita johdossa nykyään, mikä on musta aivan mahtavaa, että meillä on nuori hallitus, nuori puheenjohtaja, eli kyllähän siellä niin kuin koko ajan mennään hyvään suuntaan ja keksitään uusia juttuja, mutta mun mielestä meidän pitää olla näkyvillä. Meidän pitää puhua ravintola-alan puolesta, meidän pitää puhua tämän meidän ammatin puolesta, olla esimerkkeinä. Musta realistista hyvää kuvaa alasta, ei niinkään antaa sellaista kuvaa, että kun keitetään TV:ssä ruokaa, niin tämä on helppoa ja mukavaa, mutta realistinen hyvä kuva tästä alasta. Olla läsnä, olla esillä, ehkä sillä tavalla mä ajattelen. Voisiko sitä yhteistyötä alan toimijoiden kanssa niin kuin lisätä enemmän, että jos ajattelee ihan työpaikkoja, ravintoloita, yrityksiä, kouluja, oppilaitoksia, yhdistyksiä? Ehkä me voitaisiin jalkautua paremmin. Tietysti hyviä esimerkkejä on nyt nämä, mitä tehtiin esimerkiksi Finlaysonin palatsilla tehtiin se kisälli-illallinen. Sehän oli ihan mieletön juttu, kun meillä oli opiskelijoita siinä ja saatiin olla opiskelijoiden kanssa tekemisissä. Ja hienoa, että yrittäjä antaa meille omat tilansa siihen käyttöön, että tämän tyyppistä yhteistyötä voitaisiin tehdä toki enemmän ja sitten olla oppilaitoksissa läsnä. Tokikin meillä on ihan hyvät oppilaitosverkostot, onhan meillä opettajia, keittiömestareita yhdistyksen jäsenenä. Miten sä sparraisit tätä nuorta polvea, joka sitä nyt on lähtenyt vetämään? Täytyy sanoa, että on kyllä mahtava tekemisen meininki, että ei muuta kuin eteenpäin, vaan että kaikki on kehittynyt kauhean paljon. Tekeminen on kehittynyt ja verkostoituminen on kehittynyt ja ajatukset, ideat on kehittynyt ihan hirveän paljon. Mun mielestä meillä on yhdistyksessä tällä hetkellä tosi hyvä tilanne, että tietysti huippuvetäjiä on aina ollut yhdistyksessä, mutta tässä ajassa meillä on kyllä hyvät nuoret vetäjät. Sanopas, että mitkä on niin kuin 3 tärkeää ominaisuutta keittiömestarilla, mitä kannattaa niin kuin vähän viedä eteenpäin? Vaikeaa. No kyllä mä edelleen kaivan sieltä sen kädentaidon, eli se substanssi pitää olla olemassa. Pitää osata tehdä ruokaa, pitää olla ruoan ammattilainen, pitää olla hyvä tiiminvetäjä, koska silloin kun sä johdat keittiötä, niin silloin pitää olla myöskin hyvä johtaja. Ja ei se paineensietokykykään mihinkään vieläkään ole lähtenyt, että pitää pystyä johtamaan sitä tiimiänsä edestä tosi vaihtelevissa tilanteissa. Toki myöskin kehittyä koko ajan. Tai jos ei ole kehittymishalunen siinä omassa ammatissaan, siinä kädentaidossa ja siinä johtajuudessa, niin kyllä se sitten vähän haastaa. Eli utelias koko ajan, avoin kaikelle uudelle. Mitä sä sanoisit parikymppiselle Anetelle nyt? Minkälaisen viisauden, jos hän niin kun nyt aloittelisi sitä uraansa? Niin... Mä sanoisin, että ota rauhassa. Ei kaikkea tarvitse saada valmiiksi heti. Mä olin aika päämäärätietoinen, että sit mä teen sitä ja sit mä teen sitä ja sit mä teen tätä. Että vähän rauhallisemminkin voi ottaa. Rauhassa vaan eteenpäin. Hyvä, kiitos Anette. Oli tosi kiva keskustella sun kanssa. Ja kiitos. Kiva katsoa, miten sun ura on kehittynyt tästä 30 vuoden aikana. Kiitos.